ponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta, nyt lapset kiltit nähdessä. Hymyä huulen, lennetään tuuleen, pikkuponien maa. Hymyä huulen, lennetään tuuleen, pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Yllätys on. Haluan kadottaa sitä. Sain sinut. Yllätys pelästytti minut. Anteeksi, pikkuhellis. Lopeta yllätys. Teidän pitää päästä liehulakkoon. Ja olemme jo myöhässä juhlista, luulen niin. Haluatko? Se on Murun syytä. Häneltä meni housun makupaikkapesälle. Ei pidä oppiilla, jos hankoo täydellisyyteen. Minä en ole koskaan ollut kiehulaksossa. Saataisiko sitä pikkuhellis? Se on Ponimaan kaunein paikka. Kaikkein kaunein paikka todellakin. Minä insaan kiehulaksoa. Mekin inhotaan sitä. Tarkoitan Liidia. Ja me inhoamme myös poneja. Eikö inhota Liidia? Minä haluan tilata koneen suuremmoiset juhlat. Haluan panna heidät maksamaan. He ehtivät palata aikeemme. Pääsemmekö eroon myös pikkuponeista? Se olisi kivaa! Minulla on idea, Liidia. Pelataan ponien juhlaa. Juurihan minä ehdotin sittenkin pölle. Kun tytöt aloitamme estämällä ponia pääsemättä noihin juhliin. Menikö kaaliin? Menitte! sitten? Miten? Niin, miten? Miten? Kysytkö minulta miten? Tehän olette roihisia. Me lähdemme, Liidia. Lähdemme heti paikalla. Olemme jo menneet. Vailla. Miten nykyään vailla? He eivät kuuntele. He eivät ajattele. He käsittele, mitä pitäisi tehdä. Nähdään myöhemmin, Liidia. Hei vaan. Nappaa minua, ponit, ole huolehti. Teen heidän kanssaan. Tuolla ne ovat. Joo, napataan heidät. Ja kuinka, siskokulta? Onko sinulla joku suunnitelma? Mennään tuonne alas ja tartutaan heitä kiinni sitten. Voi veljet, olet tosi tyhmä ruikka. Ei heihin noin vain tartuta kiinni. Heitä on liian monta. Meidän täytyy käyttää älliä ja huijata heitä. Tajusit sä? Tarkoitatko, että meidän täytyy hakea apua? Seuraa minua. Minulla on idea. Anteeksi, Riikkakulta. Sen on pakko lukea jossain tässä. Laaja, laatu. Tässä se on. Vasso. Tiesin sen. Pidä tätä. Minä onnistun. Tietenkin onnistuin. Valmistelu. Tässä he tulee. Meidän pitäisi olla lähellä liehulaksoa. Tule jäämään, paitsi muustakin kuin niistä. Apua! Siinä on synkkätulivuoren aidat. Jaksa pyrstös! Ai apua! Ei niin luja ohikäärmeen hönkäys. Ootiko tyttöseni? Katsokaa mitä ovat tehneet suuremmaista. Olen niin ylpeä heistä. Niin ylpeä. Oh yeah!
Missähän pikkuponit ovat? He eivät koskaan myöhästy. Kuka ei olisi tapahtunut mitään pahaa? Mitä olisi voinut tapahtua? Onhan nyt kaunis päivä. Aurinko paistaa ja elämä on ihanaa. Ollaan alhaalla. Toisella on pikkuponi. Vaihdetaan reittiä. No niin, pikkuponit, liikettä kinstuihin. Piulaakson ponit. Taidamme olla tosi pulassa. Tätä tietää. Atsi! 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 Mitä me kerromme Lydialle? Emme mitään. Hän ei saa koskaan tietää. Mitä jos hän katselee niitä näkölammikostaan? Moikka, tule tänne. Entä jos hän saa selville, että epäonnistuimme? Me emme ole epäonnistuneet, emme vielä. Me lähdemme Liehulaaksoon. Seuraa minua. Au! Mitä yrität tehdä? Hei, varo! Au! Aurinko on lamppu, joka valaisee laaksomme. Se antaa väriä pelloillemme ja pukillemme ja levittää kauneutta ja rakkautta lämmöllä. En ole ikinä kuullut mitään inhottavampaa. Joo, kukapa haluaisi elää paikassa, jossa on aina lämmintä ja kuivaa. Lämpö ja kauneus eivät kyllä kestä kauan. Katsotaan, mitä voimme tehdä asian hyväksi. Saanko minä tehdä sen tällä kertaa, Riikka? Sinä teet sen aina, kiltti. No, hyvä on. Mutta sinun on parasta suoriutua hyvin tällä kertaa. Kiitos. Minä, Ruusutomu, Liehuponien kuningatar, julistan tämän päivän aurinko tiistaiksi. Juhlat alkakaa! Nyt aurinko taas. Saa kukat versoa. Aurinko taivaalta. Saa kukat hukkimaan. Aurinko lämmin suo. Se uuden päivän luo. Kevään taikavalollaan hedelmät saa kasvamaan. Talvi, kesä, kevät ja syksy. Aurinko paistaa silloinkin. Aurinko lämmön suo, se uuden päivän suo. Aurinko kaiken antaa. Aurinko tuo, aurinko tuo, aurinko tuo. Valon antaa. Voisitko pitää kiirettä? En löydä mitään. Tee jotain yksinkertaista, esimerkiksi maanvyöry. Autamme heidät. Hyvä idea. Maamies, maanantai, maavyöry. Löysin sen. No tee se sitten. Teimme puskapiiraita sinulle, Ruusutomu. Toivottavasti pidät niistä. Niihin olet kiltti. Ja me toimme sinulle puskameloja. Joo, puskameloneja. Moi, ne ovat hyviä. Varmaan pidän niistä puskapäivä. Oikein paljon kiitoksia. Ja tässä suklaakakku Ruusutomu. Tai ainakin sen piti olla. Mikä se on? Ukkonen kruunut! Mitä? Joo, maavyöry. Ei maavyöryä. Juoskaa pikkuponini, lentäkää pois pienet liehuponini. Menkää piiloon puskaperä, piiloutukaa. Aurinko kiviputuu. Meidän pitäisi tehdä jotain. Paras pitää kiire.
ponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta, nyt lapset kiltit nähdä saa. Hymyä huulen, lennetään tuuleen, pikkuponien maa. Hymyä huulen, lennetään tuuleen, pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Saimme heidät uutta. He eivät selviydy hengissä tästä. Mikä tämä on? Se on maapiiras. Mikä kumma on maapiiras? Se oli kirjassa, sinä käskit minua tehdä sellaisen. Minä käskin sinua tehdä maatyöryn, enkä maapiirasta. Pelasit kaiken. Häitetään täältä. Noidat lähtivät pois. Nyt on turvallinen. Joo, on turvallista. Ei enää maanpyöryä. Joo, ei mitään syytä huolella. Lähellä. Ruusutelma. Liian lähellä. Perusta meidän pitäisi tehdä jotakin toinen. Joo, Ne eivät tosissaan aikoneet satuttaa meitä. Totta, ei kosketa. Aamulaista, Unajainen, älkää riidelkö. Tärkeintä on, että me kaikki olemme turvassa. Mutta aamuloista on väärässä. Emme voi vain antaa muiden sortaa Ei, meitä. Unajainen. On parempi työntää heille toinen siipi. Taistelu on tarpeetonta. Mutta yksi asia on tarpeen. Meidän täytyy nyt päästä takaisin paratiisikartanoon. Toivoisin voivamme tulla kanssanne. Me emme halua mennä yksin kotiin. Tietenkin voitte tulla, puskaperret. Kiitos kun tulitte, pikkuponi. Näkemiin, pyrstys. Näkemiin, puskaperret. Olkaa varovaisia, varokonoisia. Olkaa huoleti. Kaikki kyllä järjestyy. Se ei ollut minun syytäni, ihan tosi. Ruikka teki taijat. Se oli Riikan idea. Minä vain tein niin kuin hän käski tehdä. En ymmärrä. Olen tehnyt kaikki, mikä äiti voi. Jotta teistä tulisi alhaisia, kurjia, kirottuja, puhumattakaan häijistä tai ilkeätä. Onko kaikkea? Voisimmeko lopettaa näiden donitsien syömisen, äiti? Ette voi. Äläkä sano minua äidiksi. Au! Tulkaa mukaan. Niin pidetään sukukokous. Minä pääsen taas soinnuille liehuponien kanssa, vaikka se jäisi viimeiseksi teokseni. Sukunit, auttakaa! Apua, kun ne pelottaa! Sukuni nyt kuunnelkaa! Teidän vuoro mua auttaa! Neuvokaa mua nyt! Siis neuvokaa mua nyt! Siis neuvokaa! Nyt kimalainen mehiläisinen varastamaan aurinkokivit liehuponeilta. Mitä itua siitä olisi? Mitä tarkoitat? Mitä itua siinä olisi? Siinä olisi. Mitä itua siinä olisi? Liehuponit lähtisivät rakkaan aurinkokivensä perään ja mehiläiset sieppaisivat heidät. Tajuatteko? Mutta kimalaiset ja mehiläiset saisivat aurinkokiven liehuponit. Mitä me saisimme aikaan? Lydia, tarkoitan Lydia. Mitä me saisimme? Mitä me saisimme? Me saisimme liehulaatikon. Mutta siellähän on kukkia ja kaikkia kaunista.
Joo, jep. Niehulaaksosta tulee synkkä, koskea, pelottava ilman aurinkokiveä. Tosi innoittava. Selvän teki. Oi Soponi suunnitelman. Minä taatusti toteutan. Soponi, suurkiitos vaan. Me lähdetään toimimaan. Hyvästi. Tavataan taas. Unohdin, että Kimalajassa oli niin kylmää. Johtuu siitä, että Kimalainen ja hänen mehiläisensä ovat niin häijyjä ja kovia. He luultavasti palelevat. He olivat sitä jo aikaisemmin. Siksi heidät katkittiin pois Niehulaaksosta. Katso, punaattivat Kimalaisen lempikukkaa. Ehkä meidän pitäisi viedä hänelle lahjoja. Hyvä idea, Ruikka. Painu poimimaan. Entä jos putoan puusta? Lakkaa olemasta pelkuri. Minä odotan täällä alhaalla. Menen nyt. Vaan. Oh. Oli väärässä, siskokulta. Menen nyt itse hakemaan sitten. Näetkös miten helppoa se oli? Mehiläistarvii. Hei, nopeasti! Niitä turvavertoa! Sairastan totta. Yksikin askel lähemmäs ja pistän teitä. Odota, tulimme ystävinä. Meillä ei ole ystäviä. Toimme Kimalaiselle lahjan. Mitä täällä on tekeillä? Ettekö näe, että minä syön? Me olemme Riikka ja Ruikka. Synkkä tuli mulle noitiaan. Meillä on ehdotus sinulle. Mistä nyt on kysymys? No, me tunnimme, että sinua kiinnostaisi pikku suunnitelma, joka tekisi Kimalajan lämpimäksi paikaksi, joka on täynnä kukkeja. Mutta eihän täällä mikään kasva. Minun pitää tuoda tänne kaikki. Mutta siinä on koko idea piilee. Meidän avullamme saat aurinkokiven Niehulaaksosta ja kasvatat kaikki haluamasi kukaa. Aurinkokiven laakson liehupone. Minä vihaan liehuponeja. Minä vihaan liehuponeja. Minä vihaan. Pidät siis ideasta. Minusta se on suorastaan ihanaa. Mitä te siitä hyödytte? Me saamme Liehulaakson. Minusta se tulee niin rumaksi ilman Juuri aurinkokiveä. niin haluamme. Tuliko sopimus? Suutun siihen. Mitä sinä teet? Mä olin noita vahdistaa. Mikä on noita vahti? Minä vahdin noitia. Ei koskaan tiedä milloin se hyökkää. Mutta aamuloista sanoi, että ei ole mitään syytä huoleen. Varsinkin katsoa kuinka tuo. Olkaa varuillanne, pikkuponit. Kumman näköisiä olentoja edessä. Seuratkaa minua ja olkaa hiljaa. Mitä ne ovat? Ne on yleisöni jäänyt teidän kaukaisiaan. Lempiserkku. Siellä ovat nokkaperät. Nokkaperät sukulat. Hei. Minä olen Poseru. Minä olen Kompees. Minä olen toiveikas. Toivon teidän muistavan meidät. Ja me olemme pikkuponeja. Kaikki minä olen Pyrkis. Pikku lohikäärme. Mennä sotemassa nokkaperserkut. Menemme kotiin. Toivimme marjoja. Nokkaperät eivät koskaan ole samaa mieltä Ei missään. koskaan. Ei missään. Toivoisin heidän olevan. Missä te asutte, nukkaperret? Tuolla ylhäällä. Silloin toisella puolella. Sinä toisella puolella. Itse asiassa olemme viime vuosina muuttaneet niin monta kertaa, että me muistamme. Miksi? Mikä on ongelma? Ylirouskut. He ovat samaa mieltä. He sanovat saman asian. He eivät riidelleet. Teitä nyt ylirouskut on. Verivihollisiamme. He johtavat meitä jokaisesta asuinpaikastamme. Miltä nämä ylirouskut näyttävät? Tuolta. Luoto.
Luokassa! Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdessään. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Joku meitä! Joku, kuka tahansa! Seis, kivirousku, älkää tehkö tätä! Minä teen rouskuvarhot! Aivan kiitos! Aivan kiitos! Olla turvassa! Aivan kiitos! Olla turvassa! Joo! Turva! Miksi eivät kiviroiskut tykkää teistä? Kertokaa, miksei ne tykkää teistä? Koska me ei leikitty niiden kanssa. Ei se siitä johdu, vaan koska ne haisevat pahalle. Eivät ne haise pahalle. Olemme tappeleet niin kauan, että me muista miksi tappelemme. Jalkani särkee! Voi pikkuhellu, mitä tapahtui? En tiedä, en pysty kävelemään. Paratiisi kartanoon on pitkä matka. Tulkaa kansamme kotiin nukkapörrälään. Me parannamme jalkasi tätä tietä. Tuota tietää. Tämän on parasta onnistua. Minä kerta kaikkiaan haluan tuon aurinkokiven. Oi, ole huoleti, Kimalainen. Onko parves valmiina? Ne odottavat vain erikoiskäskyäni. Erikoiskäskyä? No valmistaudu sitten antamaan se. Laprennes motiv nekong serb. Katsokaa! Sateenkaari! Eikö se olekin kaunis? Toimikaan käskyni mukaan, parvi. Tuo oli huonoin koskaan kuulemani erikoiskäsky. Lyökää se Himalajaan. He varastavat aurinkokivemme. Ja sitten tämä sateenkaari oli huijausta. Äkkiä! Meidän on saatava aurinkokivi takaisin auringonlastua, muuten Liehulatso kuolee. Hyvästi nyt, liehuponit. Laakso on nyt meidän. Hahaha. Saavutamme heitä! Mehiläispesiin! He menivät Himalajaan! Odottakaa, mitä jos on onkkiraamassa? Emme voi riidellä siitä nyt mennä! Pisto, tee mehiläiskenno valmiiksi. Minne sinä menit?
Kyllä, armon kimalainen, heti paikalle. Mitä sinä teet? Minä menen, teen hunajakin valmiiksi. Sopiko? Tee sen. Voi miten täällä tulee mitään ikinä tehdyksi. Minusta se ei ole hyvä idea. Nyt ei kukaan kuuntele minua. Miten häpymässä? Odota! Olemme äsken! Meillä pääse ulos! Oho! Nyt olette minun pienet liehukonini. Ja minulla on loistavia suunnitelmia varallenne. Mutta ensin... Pisto! Pane aurinkokivi heijastamaan aurinkoa. Pane nuo kultaiset säteet kohti Himalajaa, niin että täällä tippuu paljon nektaria, tuottavia kukkia. Tumma saasta, eikö se oo ihanaa? Täyttä kakkaa, haisee vaan. Ihanaa niin on kukkia tuhota, varoa saa, hajua tarttuvaa. Tummaa saasta, eikö se oo ihanaa? Kaikki nätti häipyy vaan. Tykätään sotata näin. Puhtaat vaatteet piskaan pois. Turhan turhaa onkin siivota, sekamelska mottomme on. Siispä siisteys pois! Tummaa saasta, eikö se oo upeeta, niin rakasta on. Tumma saasta siis vaan, kukoistaa kaikkialla saa. Tummaa saasta, eikö se oo ihanaa? Tummaa ja saasta! Ihanaa! Aurinko on lastuminen ja liian on juuri sellainen kuin me haluamme. Annammeko olla lähellä nukkapöydällä? Ei. Edelleen on parasta levätä. Painanko liikaa? Älä murehdi mistään pikkuhellistä. Kyllä kaikki järjestyy. Kuru on oikeassa. Jalkasi paranee tuossa tuokiossa, eikö totta nukkapöydät? Totta kai. Jukui, minä toivoin, että meillä olisi omenoita. Joo, omena! Omena, minä toivon. Nukkapöydältä, se on upeaa. Sinun pitää vain toivoa ja saat kaiken toivomasi. Vai? No, ei se aina onnistu. Ei toimi aina. Harvoin. Meidän taitaa olla parasta lähteä kohti nukkapörrölää. Aurinko laskee pian. Valmiina, pikkuponit. Valmiina, lähdetään! Mennään! Nukkapörrölään. Se taitaa olla tuossa suunnassa. Toisaalta ehkä se on tuossa suunnassa. Mahtavatko he puhua meidän kieltämme? En usko. Mitä me teemme? Mitä? Ehkä minä korkuin hänelle takaisin. Kuulin isäni tekevän niin kerran kauan sitten. Mitä sanot, Estis? Minä en tiedä. Nami. En jaksa odottaa. Lisää. Haluan lisää. Sinun pitäisi odottaa muutama minuutti. Olen koko elämäni odottanut tätä. Pisto. Hommaa sitä lisää. Kimalainen. Mä ikinä sano. Haluatko yhä vielä Katarina toisen kertsiivän? Tähän häijyn näköisen tekoon täytyy olla joku hyvä selitys. Siinä kimalainen se aurinkokiväri, toiset sanat liihanloksut ja me saimme. Hyvä jäänyt aamulaista. Tehty mitä tehty. Meidän on nyt päästävä pois täältä. Meillä on yksi mahdollisuus, liehuponi. Jos oikein kunnolla yritämme, ehkä voimme puolpäivänä siinä kumoon ja paeta. Pystymme siihen, Ruusu. Annetamme sinua, yritämme mitä tahansa. Hommiin vaan.
Sen takia oli kaikki voimat keittää. Antakaa hunajan valua! Te ette pääse pakoon, miehukoni. Teistä tulee orjiani. Kyllä, orjia! Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdä saa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Eikö tämä jo riitä, kivalainen? Etkä halua loputtaa muuta. Enkä? No, en tietenkään. Minä haluan vain antaa heille opetuksen. Nyt riittää. Jos mä antaisin sinulle vähän lisää nektaria, armo kivalainen. Omissa hiuponit ja pysty liikkumaan. Minä pystyn. Yritän kovasti, hunajainen. Tuolla on pikkuinen aukko. Jospa vain pääsisin sinne. Olet tuolla siihen. Jee! Ei, et voi tehdä tuota. Voi ei! Au. Hei, kivirousku! Täällä ylhäällä! Ette takuulla saa minua kiinni! La! Ei onnistu yllätys! Tekisin kuplan, mutta mitä hyötyä siitä olisi? Mitä puuska tekee? Yrittää puhaltaa heidät pois! Ei onnistu. Toivo heidät pois toiveetas! Voi veljet, toivon, että Yritä edes, pystyy. joo. Yritä ainakin. Minä toivon, että kivirooskut lähtevät pois. Mokova toivomus. Mokova toivomus. Nytkin pystyttäisiin Joo. tuohon. Valmistautukaa pakoon! Minä käyn iduen! Lanskaa kaikki! Tänne nukkaperrät, äkkiä! Minä tiesin, että asuimme tässä suunnassa. Tervetuloa Nukkapörrölään. Oi! Se on kaunis! Ja tässä muut nukkapörröt. Ai, ei pidä nähdä. No mitä on tekeillä? Tarvitsen apua. Pikkuhellis loukkasi jalkansa. Höyrystin valmiiksi. En tahdo mennä höyrystimeen! Minä alan väsyä. Siipeni painavat hunajasta. En ikinä pääse pikkuponien luo. Voisitko auttaa? No, kiitos kuitenkin. Liehuponi, napaseläinen.
Voi sentään! Oi ei! Kiipeni eivät toimi! Oi, on rankkaa olla sankari! Takaisin Himalaja! Ei! Apua! Minä join liikaa nektaria. Minä räjähdän kohta. Voisitko sijoittaa rauhallisesti, armon himalainen? Liian paljon hyvää on valaksi. Lopeta viisastelusi heti, Pisto, ja ota pois tohvenini. Ha! Tuntuu paremmalta. Karkore! Hyvin toimittu, Puikko. Saat mennä nyt. Ja mihinkäs sinä luulit meneväsi? Ole kiltti, äläkä satuta minua. En yritä karata. Etkä pääsisikään pakoon, Pisto. Pane tämä ruipelo pieni liuhuponi häkkiin. Ja tällä kertaa sinä vahdit häntä. Oi, onko ihan pakko? Yhäkö haluat olla oikea käteni, vai mitä? No, puhuakseni. No tee se sitten. Mennään. Vain sinä ja minä. Liikettä kinttuihin. Täällä alkaa olla lämmintä, vai onko minulla kuuma? Väsyttää niin. Minä pelkään, Pyrstis. Ole huoleti, minä olen tässä. Minä en ole mitään pahaa tapahtua sinulle. Oletteko varmoja, että tämä onnistuu? Niin varma kuin olen, nukkapörrö. Me teemme tätä kaiken aikaa. Lisäksi ovat serkkujamme. He eivät tekisi mitään pahaa. Ikinä! Ei mitään pahaa. Pikku Hellis tulee pian terveeksi. Mitä tuo on? Se aloittavat. Luonnon harmonia, dua, ihana melodia, dua. Luonnon harmonia, dua, luonnon sinfonia, dua, luonnon harmonia, dua. Kävel luonnon. Voi meidät elvyttää, saa tuntemaan, se parantaa, kaikki yhteen saa. Luonnon harmonia, dua, laulaa rapsodia, olala, luonnon harmonia, dua. Onnistui! Vain ja paremmin! Kiitos avustanne, nukkapörröt. Mutta meidän pitää lähteä nyt ja palata paratiisikartanoon. Ennen kuin lähdette, voitteko auttaa meitä kivirouskujen suhteen? Joo, he tuhoavat jokaisen asuinpaikkamme. He eivät ole vielä löytäneet. Löytävät kyllä. He auttavat meitä, nukkapörröt, jotta mekin autamme teitä. Ippuun! Odota, Puuska! Kivirouskuja on liian paljon. Miksi me pyydä liehuponeja auttamaan meitä nukkapörröjen auttamisessa? Koska pystymme tekemään sen itsekin siksi. Säpinä on oikeassa. Mennään takaisin liehulaaksoon ja haetaan liehuponit. Tämä on liian vaarallista omin päin. Hei! Pyrstis, luulin sinun jääneen tuonne muiden kanssa. Me voi käärmeet olla rohkeita ja koviksia. Arvelin, että tarvitsisitte minua. Mikä tuo on? Mitä sille rohkealle kovikselle tapahtui? Joo, olen ihan varma, että me olemme koviksi. Tulkaa! Uloskäynti hedelmätarhasta on täällä, luulisin. Ihan pikkutyttöseni. Liehulaakso on puittunut jarrumaan ja meillä on uusi asuinpaikka. Leve.
En ole varma, haluanko asua Syntlepulivuorella, Lydia. En minäkään. On rankkaa aloittaa elämä uudessa ympäristössä. Te teette kuten minä käsken. Lisäksi me olemme aina halunneet ruman vanhan paikan alla. Vähän maata, kuivunut joki. Siinä täydellinen paikka perheen kasvattamiselle. Minä voitan. Tytöt, mä aina voitan. On minun vuoroni. Eipäs kuin minun. Minä voitin. Kuinka kauan kestää ennen kuin niehuoksa mätänee? Heti kun aurinko laskee. Sitten vaan hyvästi. Aurinko ja liolaakso. Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdessä. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Anteeksi nyt vähän, arvon kimalainen. On parasta herää. Herää! Kimalaisten kimalainen! Mikä, kuka, missä? Mistä on kysymys? Minä tässä, arvon kimalainen. Olen todella pahoillani, mutta sinun pitää saada tietää, että aurinkokivi polttaa kukkia. Älä ole naurettava, se vain kuumentaa niitä. Mutta se poltti sormenikin. Näetkö? Ole sitten ensi kerralla varovaisempi. Häivy, en vielä saanut nokkauniani. Minä yritin varoittaa häntä. Ihan totta. Täällä alkaa olla kamalan kuuma. Mitä ulkopuolella tapahtuu? Ai, varo vähän mihin tiputat sitä. Anteeksi, hunajainen, mutta en voi sille mitään. Kukaan meistä ei voi tehdä mitään. Voimme joutua olemaan täällä iät ja ajat. Olkaa rohkeita, liehuponit. Kun aamuloista pääsee paratiisikartanoon, pikkuponit auttavat meitä. Jos aamuloista pääsee paratiisikartanoon. Pisto, voimmeko puhua hetki? Jos te pidätte aurinkokiven, meillä ei ole enää kotia. Auringon laskiessa kaikki on mennyttä. Särjit ihan sydämeni, aamuloisto. Katsos, minä teen vain mitä kimalainen käskee. Tajuatko? Vaikka hän käskee tekemään pahoja tekoja. Minä olen hyvä pahoissa teoissa. Näitkö? Mutta eikö olisi hauskempaa lentää solokkaasti taivaalle ja leikkiä ystävien kanssa? Pilvien täyttämällä taivaalla. Mitä nyt, Pisto? Mikä on pielessä? Minä en pysty lentämään. Tuo on tyhmää. Tarkoita kaikki mehiläiset osaa. Minä lensin ennen, mutta en ollut kovin hyvä, joten en siis lennä enää. Voi, jos kaikki tekisivät vain mitä osaavat, niin eivät ikinä yrittäisi panna parastaan missään. Minusta sinun pitäisi yrittää uudelleen. Ota kaikki itsessäsi irti! Kokeile voimias! Saatat hämmästyä!
omia taitojais. Onnista minkä pystyt. Pitkälle päästässä voit. Ensin menee pieleen, sitten riemun sä koet. Pinnistele, ponnistele, voiton lopuksi kokea saat. Jatkapa. Ota kaikki itsestäsi irti. Tähtää korkealle niin. Ihmeitä saat aikaan. Ja lennät sä taivaisiin. Minä pystyn lentämään. Minä lennän. Kiitos aamuloisto. Olet kiva tyyppi. Ei tarvitse kiittää. Taidan lähteä nyt. Minun pitää yrittää pelastaa muut liehuponit. Hei! Miksi teit tuon? Luulin meitä ystäviksi. Minulla on tehtäväni aamuloisto. Ja se on pitää sinut häkissä. Se oli rumasti tehty. Sanoit, että se oli täynnä värikkäitä kukkia ja vihreitä puita. Se onkin. Tarkoitan, että se oli. Tarkoitan, että se oli ennen. Haisee kamalalle. No mitä liehuponille on tapahtunut? Missä ovat? Liehuponit on vennytä. Kivalaisella on hänen mehiläisillä on ollut heinä. Ja meillä on liehulaakso. Ja sille te ette voi mitään. Riikka! Ruikka! Tavatkaa nuo pikkuponit! Käskin napata heidät! Yllätys! Yllätys! Mitä sinä täällä teet? Mehän jätimme sinut nukkapyörämään. Minulla on sellainen tunne, että saattaisitte tarvita minua. Minulla on iskauma yllätykseni. Aki! Nappaa heidät! Juoskaa, pikkuponit, juoskaa! Hyvä yritys, pikkuponit, mutta nyt te olette minun. Mitä aiot tehdä meille? Keksin kyllä jotain. Sillä välin voimme kaikki istua ja katsella auringonlaskua. Puikko, Puikko, missä olet? Sinä kutsuit Armon Kimalainen. Kerro peräsasia, Puikko. Näetkö jotain epätavallista juuri nyt? Himalaja taitaa olla tulessa. Hyvä huomio, Puikko. Tee jotain sen suhteen. Himalaja on tulessa. Ei ihme, että on niin kuuma. Me olemme ansassa. Ei tarvitse paratiisin kartanon voitettavan. Emme tiedä sitä, hunajainen. Me voi luopua toivosta. Älkää antako periksi, liehuponit. Pikkuponit pelastavat meidät jollakin tavalla. Tiedän sen. Joskus on helppoa luopua toivosta. Mitä nyt teen? Koko kuningaskuntani on tulessa. Apua! Apua! Huhua! Älkää kimppuun, Marve! Täällä alhaalla. Kastelkaa aurinkokivi. Odottakaa mettä! Hyi! Ei minun päälleni, vaan aurinkokiveen. Senkin kimalaisälykäänpiöt. Anteeksi, Armon Kimalainen. Annetta lisää. Ei!
Odotetaan, kunnes tuli sammuu itsestään. Sitten palaamme. Häivytään täältä! Arva mikä? Olin unohtanut, miten kiva lentäminen on. Olen iloinen, kun saatoin auttaa. Katso! Himalajasta tulee savua! Näyttää tulipalolta. Minun pitää käydä tarkistamassa. Voi ei! Kaikki liehuponit ovat siellä! Himalainen, Uikko, missä kaikki ovat? Mitä sait selville? Himalaja on todella tulossa, mutta kaikki mehiläiset ovat poissa. Ole kilttiä päästä minut pois. Minun täytyy pelottaa heidät. En voi, aamuloisto. Sinun on pakko. Luulin meitä ystäviksi. Mehän olemmekin. Päästäkää minut sitten vapaaksi. Ei, en voi. Olen yhä mehiläinen. Älä viitsi, Pisto. Auta! Apua! Joku siellä, ottakaa meitä. Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdä saa. Hymyä huulen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huulen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Auttakaa meitä! Oha! Täällä ylhäällä alkaa olla kovin kuumaa. Hei, varoisit vähän mihin tiputat sitä, lemmikki. Jos sulla on tarpeeksi, niin ehkä pystymme taas liikkumaan ja pääsemme pois. Olit oikeassa, Ruusutomu. Se toimii. Ja pystytään liikuttamaan siitä. Pääsemme lentoon. Kumpa pääsisin pois täältä, niin voisin auttaa muita liehuponeja. Kaikki on Piston syytä. Luulin häntä ystäväksi. Minähän olen ystäväsi. Pisto! Minä luulin sinun lähteneen kimalaisen porukkaan. Lähdinkin, mutta en löytänyt häntä. Lensikö hän tiehensä ilman sinua? Luulen niin. Hän ei taidakaan olla ystäväni. Niin, mutta me voimme silti olla ystäviä. Tykäisin siitä, aamuloisto. Yritetään pelastaa toisia liehuponeja. Meidän täytyy siirtää aurinkokivi. Älä! Minä huolehdin siitä. Mitä aiot tehdä? Tehtävä suoritettu. Mutta aurinkokivi on mennyttä. Entä sitten? Tulipallo on sammunut. Entä sitten? Voi tätä surkeutta. Ilman kiveä liehulaksua ei enää ole. Se on mennyttä. Oh, no, se onkin aikamoinen ongelma. Jatkakaa yrittämistä, liehuponi. Miltei onnistumme. Yrittäkää lujemmin. Meidän pitää pystyä auttamaan. Sinun on parasta auttaa itseäsi ensin, aamuloisto. Ota hänet kiinni, Pisto. Ei, kimalainen, aamuloisto on ystäväni. Älä ole naurettava. Liehupunet eivät ole ystäviämme. He ovat minun ystäviäni, kimalainen. Kai tajuat, Pisto, että asenteesi viittaa petturuuteen. Omat tekosi eivät ole kovinkaan kauniita. Päästä liehupuonit menemään, niin minä pyydän anteeksi. En ikinä. Ovat minun. Uikko, vie Pisto. Ja aamuloisto vankilaan. Kyllä, arvon kimalainen. Ottakaa heidät kiinni. Sukellaan! Ilmaan!
Ei, Pisto lentää. Eihän siihen kykene. Heidän peräänsä. Voi sentään. Tarvitsen uuden kaavun. Olen odottanut tätä tilaisuutta. Pisto! No, täältä pesee puikko. Ole valppaana, Pisto! Woo! Häivytä pois täältä. Anteeksi nyt vaan, arvon kimalainen. Me onnistuimme. Olemme vapaita. Liehuponit ovat paenneet. Pöydissäni on liikaa huudaajaa. En pysty lentämään. Sitten juoskaa, liehuponit, juoskaa! Kumpa pystyisimme taas lentämään? Me emme ole ikinä olleet hyviä juoksemaan. Minä haluan aurinkokiven takaisin, liehuponit, ja te saatte auttaa minua. Aurinkokivi on meidän kimalainen. Tarvitsemme sitä, että saamme Liehulaakso taas elämään. Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Lydia vihaa minua, hän ei vihaa minua, hän vihaa minua, hän ei vihaa minua, hän vihaa minua, ai. Hän vihaa minua, hän ei vihaa minua. Kuinka pitkä matka vielä on Liehulaaksoon, Lydia? Ei pitkään. Kun aurinko laskee, Liehulaakso pimenee. Siitä tulee synkeä ja pelottavaa ikuisiksi ajoiksi, juuri sellaiseksi, josta me pidämme. Meiltä loppuu aika, pikkupunit. Ellei pian aurinkokiveä takaisin tänne, voimme sanoa Liehulaaksolle hyvästi. Jos edes yksi meistä pääsisi pakoon hakemaan apua. Mutta miten pääsemme Akin ohi? Minulla on idea. Voi ei, älkää tehkö sitä. Voi ei. Olet kilttinukkaperro, joo, sinun on pakko, se on ainoa mahdollisuutemme. Okei, mutta tämän on paras onnistua. Pane silmät kiinni, nukkaperro, en halua sinun saavan niihin kuplia. Se onnistuu! Jees, siitä vaan! Nyt voit avata silmäsi, nukkaperro. Hei, tämähän on kivaa. Ai Aki, sinulla ei taida olla montakaan ystävää. Haluatko leikkiä meidän ystäviemme kanssa? Minun pitää vain päästää hänet pois ja hän leikkii kanssasi. Se onnistui! Joo, mennään jo! Päästit heidät pakoon, sinkipöö. Älä nyt hiken, Lydia. Kaikki on hyvin. Joo, mitä yksi laihellinen nukkaperro voi tehdä? Saattepa nähdä, noidat. Näette kyllä. En tiedä, teinkö oikein. Kun lähdit Himalajasta, En halunnut muuta kuin, että Kimalainen pitäisi minusta. minä pidän sinusta. Kiitos, aamuloisto. Mutta meitä vain 2. Miten me muka voisimme pelastaa muut liehuponit ja aurinkokiven? Katso, sateenkaari. Mitä hyvää sateenkaaressa on? Se on vain kaunis, ei sen kummempaa. Meiju asuu toisella puolella. Muistan pikkuponien kertoneen sen. Kuka on Meiju? Hän auttaa aina pikkuponeja. Ehkä hän auttaa meitäkin. Mennään! Tiedätkö, miten sinne pääsee? Ei! Mutta eihän se voi olla vaikeaa. Meidän täytyy yrittää. Ota kaikki itsestäsi irti. Kokeile voimias. Saatat hämmästyä omia taitojais. Onnita kuinka pystyt. Pitkälle päästä sä voit. Ensin menee pieleen, sitten riemun sä koit. Minä
Ponnistele! Paikan lopuksi kokea saa! Jatka vain. Ota kaikki itsestäsi irti. Tähtää korkealle aina. Ota kaikki itsestäsi irti ja tähtää korkealle niin. Ihmeitä saat aikaan! Ja lentää taivaisiin! Asuuko Meiju täällä? Se näyttää paikalta, josta pikkuponit kertoivat. Katsotaan, löydämmekö hänet. En ole ennen nähnyt Meijua. Minkä näköinen hän on? No, hän on aika iso. Ja hänellä on pitkä kukka. No, tunnet hänet kun tapaat. Meiju! Oletko täällä? Jospa hän on matkoilla tai vastaavaa. Hänen on pakko olla täällä. Tarvitsemme häntä. Onko tuo Meiju? Juokse! Tuonne! Ei sateenkaarenkaan takana ole kovin turvallista asua. Onko Meiju olisi täällä? Meiju! Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdessään. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Meiju! Härkä ei näytä kovin iloiselta. Emme voi jäädä tänne, aamuloisto. Meijun on pakko olla täällä jossain. Mennään etsimään. Oh. Oi ei! Hei härkä! Juhu! Täällä! Hei härkä! Pidä vetoa, että saa minua kiinni! No niin! Yritä uudelleen! Juhu! Minä täällä! Yritä uudelleen äkkiä! Mitä täällä on tekeillä? Meiju! Minä täällä! Aamuloista! Varo! Hei jotain äkkiä! Tulen kohta takaisin. Pidä kiirettä! Meidän on saatava härkä takaisin pilttuuseen. Tänne härkä! Tule nyt, poika! Kuulet nyt! Pisto, herää! Oh, mitä tapahtui? Kerro myöhemmin! Seuraa minua! Avaa pilttuun ovi! No niin, härkä! Tule tänne vaan! Se onnistui! Kiitos, Meiju! Tämä on Pisto! Kiva tavata sinut. Liehuponit tarvitsevat apuasi. Mikä hätänä? Taas noidat! Ja myös kimalainen! Ex-kuningattarestani. He varastivat aurinkokiven, jolle me saa sitä takaisin Liehulaakson auringonlaskuun mennessä. Liehulaakso lakkaa olemasta! Meidän on parasta sitten pitää kiirettä. Tajusin juuri, että olet liian suuri lentääksesi. Samoin on minun laitani.
Ei ongelmaa. Sinä pidät kiinni tältä puolelta ja sinä tältä aamuloisto. Se on taikamatto. Minä olen valmis, kun te olette. Valmis! Valmis! Ponimaahan! Me onnistuimme! Saarnata, sade, seivät, seikkaile. Teettekö joo? Nyt ymmärrän. Sinipunainen. Ei se Ruikka, muuten on viheliäiset pikkuponit sinipunaisiksi. Minä yritän, mamma. Tarkoita Lydia. Kun nukkapörrö tulee takaisin apujoukkojen kerran, saatte vielä katua noita. Ja siihen Ruikka, te heistä sinipunaisia. Möykätä, möykätä, seikätä. No. Voi ei, unohdin sanoa yö. Katso mitä teit. Senkin tohelo. Olen pahoillani. Anteeksi vaan. Peruutan sen. Odottakaa. Ai, nyt pois kimpustani. Se ei lähde. Olen yhä sinipunainen. Niin minäkin. Meidän täytyy palata Tulivuorelle asti, jotta saamme sen lähtemään pois. Ja jos minulta jää auringonlasku paitsi, kun olet tosi onneton noita. Minä olen jo onneton. Tule Lydia. Lähdetään haiduttamaan tämä sinipuna pois. Sinä myös, Aki. No, mitä tein väärin? Noita on paljon. Miksi minun piti saada Roikkaa? Oh. Hoho, mitä minä oikein teen? Minun on saatava apua. Nyt tiedän, palaan nukkapöydälle ja tuo mukaan lisää nukkapöydäjä. Ei, en voi tehdä sitä. Kivirouskut ovat siellä. Paratiisikartano. Menen sinne. En voi. Voi minua. Ehkä joku on päässyt karkuun. Mikä häpeä. Kaikki luottavat siihen, että olen sankari. Enkä pysty edes päättämään, miten tulla sankariksi. Pystykö siihen? Tai haluanko edes sankariksi? Mitä minä oikein teen? Nyt mä olen siikin shookin hätkäpympälään. Ja jakso olla sankari, ken multa kääntäistään. Tämäni mun on sekaisin, kun huolin mieltä painaa. Miten mä voin olla sankari, kun järki on miltei painaa? Sankarit ei epäröi seikkailuihin vaan. Miksi siis minäkään epäröisin? En mä tiedä, en kerran saa. En, kaikki nyt aina menee pieleen, minnekään onkin. Mä tahdon olla sankari, kai sen vielä opinkin. Oi ei, en sitä opinää. Tuolla alhaalla. Se näyttää ihan puskapörröltä. Ehkä hän tietää jotain liehuponeista. Ei, tästä oikein olette. Minä olen aamuloisto, liehuponi. Ja tässä ovat Pistu ja Meiju. Luulimme sinua puskapörröksi. Puskapörröt ovat serkkujani. Minä olen nukkapörrö ja minun täytyy pelastaa muutamia pikkuponeja. Vaikea tilanne. Ehkä meidän pitäisi ensin pelastaa ponit. Ei. Luulen meidän tarvitsevan liehuponeja kukistaaksemme noidat. Nukkapörrö on oikeassa. Lähdetään Himalajaan ja vapautetaan liehuponit. Napataan aurinkokivit ja mennään liehulaaksoon. Tehdään niin! Oletteko varmoja, että teemme nyt oikein? Kyllä, tule. Jo on aikakin, puikko. Näänny nälkään. Niin makoisaa. Ilman aurinkokiveä pitää palata entiseen. Täällä on vaikea saada kukkia kukkimaan. Ei kauan. Tuo minulle liehuponit. Mitä sinä haluat meistä, kimalainen? Haluan aurinkokiven ja teidät tänne Kimalajaan pitämään liehulaakson elossa.
Aurinkokivi kuuluu meille. Joo, sinä varastit sen. Tällä väliä aurinkokivi pitää saada takaisin tai sille ei ole hyötyä kellekään meistä. Jos autamme sinua etsinnässä, annatko sen takaisin meille? Ha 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 ha. Annan sen. Ha ha ha. Annan sen takaisin. Te etsitte sen, koska olette vankejani. Työ alkakoon. Pahuus, luulin, että se oli minulla. Tehkää aukko isommaksi. Jos vain saisimme tämän hunajan pois siivistämme, voisimme lentää ja pystyisimme tekemään jotain tälle. Minulla on parempi idea. Ole varovainen, hunajainen. Ei, mihin luulet meneväsi? Minulla on vain jono. Työ on rankkaa. Hei hei, mitä täällä on tekeillä? Päästäkää minut alas! Ei! Päästäkää minut alas! Sinä et lähde minnekään, kimalainen. Et ennen kuin me olemme saaneet aurinkokiveen, pääsemme takaisin Liehulaaksoon. Ettei ikinä pääse pois tämän kanssa. Puikko, tee jotakin! Minä pelastan sinut, arvon kimalainen. Hei, Puikko! Ei tuolla lailla, ei! Ota riehuponit kiinni! Ups! Apua! Hunajainen! Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdä saa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Moi, hän on mennyttä. Poissa, mutta ei unohdettu. Hänet tullaan aina muistamaan liehuponina, joka yritti kaataa minut, mutta kaatuikin itse. Ha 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 ha. Voi sentään, olen joskus niin runollinen. No niin, takaisin työhön, liehuponit. Hommamme uuden pihdin ja korjaamme nostokurjen, mutta meidän on saatava auringonkivi pois polosta. Minä puhun kimalaisille. Ei, me just puhuimme teille hyötyä. Nukkapörrö on oikeassa. Olenko? Kimalainen on liian häijy kuunnellakseen järkipuhetta. Mutta meidän pitää löytää hyvät puolet ihmisistä. Totta, minun on pakko yrittää. Odota minua, tulen kanssasi. Aamuista, Meiju. Ottakaa nyt kiinni. Odottakaa, tulin tänne puhumaan. Puhumaan? Kuka sinä olet? Mikä sinä olet? Minä olen Meiju, liehuponien ystävä, ja pyydän sinua antamaan heille aurinkokivensä takaisin. Tuo oli kaikki vitsi vai? Ei, itse asiassa, olet piiritetty. Tee kuten pyysin, niin sinulle ei tapahdu mitään pahaa. Meiju!
Apua! Lähdetään! Tulkaa liehuponit, lennetään! Emme pysty siivissämme, on yhä hunajaa. Mutta me voimme yrittää juosta taas. Yrittäkää heidät, älkää päästäkää heitä pakoon. Minä pelastan sinut, Meiju. Tartu kiinni. Sain kiinni. Kiitos, nukkaperre. Nyt sain sinut pistää. Oi ei! Pisto, olette kunnossa. Luulen niin. Voitko vetää ton piikin pois? Kiitos aamuloisto. Olen sinulle palveluksen velkaa. Voittaja saa aurinkokiven. Piiristi nyt, Ruikka. Ei maailma siihen lopu, ellei osaa tehdä taikoja. Loppu, jos sattuu olemaan noita. Etenkin jos äitisi on Lyydia. Pyksyt anna mennä mennä. Joo, opettaisit Lyydialle, ettei hän saisi tehdä sinusta pilkkaa. Oi ei, en voisi tehdä sitä. Lyydia ei koskaan antaisi anteeksi. Hän potkaisisi minut pellolle. Mitä haittaa siitä olisi? Meillä on idea, Ruikka. Opetamme sinulle vähän ponien taikaa. Opetatteko? Tietty. Sitten Lyydia on ylpeä sinusta. Hän pitää sinua kaikkein parhaimpana. Mitä minun pitää tehdä? Katso vain ja kuuntele. Sinun pitää ehkä tehdä muistiinpanoja. Minä olen valmis. Ponitaika, se kaikkein paras on, kun sitä käytetään, se hyvä tekee vaan. Siitä apua on, kun joudut vaikeuksiin, silloin kaikki paha kaikkoaa. Ponitaika, se kaikkein paras on, kun sitä käytetään, niin hyvä tehdään vaan. Se kaiken hyvät muuttaa jälleen, ja häijyt matalaksi saa. Ei yllätys oo tää, kun osaat lentää ylhäällä pilvissä vaan. Yllätykset tää sulle mielen jää, ja tämä on vasta alkua. Ponitaika, se kaikkein paras on, kun sitä käytetään, niin tullekin puhaltaa. Ponitaika, meidän taika. Ponitaika, ponitaika, ponitaika on. Nähdään! Hei hei, Ruikka! Te huijasitte minua. Senkin kurjat ponit. Odottakaa, kun pääsen pois täältä. On Vilta ja auringonlaskun aika. Oli enää paljon aikaa löytää aurinkokiveä. Tai liehukoneja. Meidän on päästävä Kimalajaan nyt. Hei, se taitaa olla tuolla. Hyppää kyytiin, pyrstis. Annan sinulle kyydin. Tuolta läpi. Hei, se on maalaus. Se tarttuu meihin. Se on kärpäspaperia. Se on ansa. Siinä saatte vasta oikeat aikaa, viikkoponit. Vie heidät pois asti. Mitä aiot tehdä Ruikalle? Jotain kamalaa toivottavasti. Rankaset todella ankarasti. Onko tuo oikea puhetta siskostasi? No minä vaan ajattelin, Suuki! Mennään katsomaan Liehulaakson loppua. On miltei auringonlaskun aika. Liehulaakso kutistuu mitättömäksi paikaksi. Olen pahoillani aamuloista. Minusta ei ollut paljon apua. Älä anna periksi. Muista, mikään ei pääty ennen kuin paksu nainen pistää. Tuossa ei ollut tuntumaan todella paremmalta pistää.
Anna lisää. Valitaan arvon kimalainen. Kaikki on loppu. Loppu. Ei enää kauniita nektarin näyttämiä kukkia. Olemme nyt tyhjentäneet metsän. Kukkien on satojen kilometrien säteeltä. Jos minulla olisi aurinkokivi, se vetäisi auringon puoleensa ja kukat kasvaisivat ja minulla olisi nektariani. Totta, mutta me emme saa auringonkiveä käsiimme, arvon kimalainen. Ai liehukoni, menkää alas kouluun. Olkaa huoleti, se on turvallista. Entä kimalainen ja hänen mehiläisensä? He saavat kokea yllätyksen. Valmiina? Nyt kivirouskut, nyt! Kivirouskut! Kolon liupunit, äkkiä nyt! Hunajainen, mutta me luulimme sinun... mitä tapahtui? Myöhemmin, ruusukamo. Vie kaikki alas kolosta. Syödätkää minua, liupunit. Hei, hunajainen. Hei, torsikan kukka. Hei, hunajainen. Hei, lemmikki. Mitä täällä tapahtuu? Arvon kimalainen. Nyt riittää kivirouskut, perääntykää! Missä nukkapörrö on? Luulin hänen olevan sinun kanssasi. Minä haen hänet. Sinä olet seuraava, Pisto. Pisto! Tule nyt, nukkapörrö. Meidän täytyy mennä. Minä en pysty. Minä pelkään kiviraukkuja. Ne satuttavat minua. Eivät satuta. He auttavat meitä. No pakkolaansa. He ovat eri vihollisiamme. Sinulle ei tapahdu mitään, lupaan sen. Ole kiltti ja tule, nukkapörrö. Liikkeelle! Vauhtia! Ei minä äänen, nukkapörrö. Sinä ensin. Okei. Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdä saa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Ottakaa hänet kiinni. Pisto, Aamuloista ja Meiju saapuivat Himalajaan ja yrittivät epätoivoisesti pelastaa liehuponin, mutta päätyivät itse vangeiksi. Sillä välin pikkuponit etsivät liehuponeja kaikkialta, mutta noidat olivat asettaneet ansoja joka puolelle. Hunajainen oli palannut kivirouskujen kanssa Himalajaan ja päättäneet Meijun ja liehuponit vapaiksi. Liehuponit hyppäävät alas maassa olevan koloon pelastautuakseen. Kivirouskut seuraavat perässä. Vain Hunajainen ja Nukkapörrö ovat enää jäljellä. Nukkapörrö pelkää liiaksi kivirouskua uskaltaakseen hypätä alas koloon. Ottakaa hänet kiinni! Älä anna kivirouskujen napata minua, Meiju. He eivät tee sinulle pahaa, nukkapörrö. Olisitko mieluummin tuolla ylhäällä? Tulkaa, täytetään kolo. En näe yhtään mitään. Tiedämme heidän olevan tuolla alhaalla ja samoinen aurinkokivikin. Johda meidät, puikko! Kuuntele, armon kimalainen. En pärjää hyvin pimeissä paikoissa. Eikö joku muu voisi johtaa meitä? Mitä? Sanoitko minulle ei? En tuumin vain, että koska sinä olet kuningatar, en halusi kenenkään kuulevan
Ette ole rohkea vain siksi, että itse mennyt ensimmäisenä. Aivan rohkein. No hyvä on, Puikko. Tekoni johtavat minua, eivät sanani. Peräänny. Hommaa minut pois täältä. Jos pidämme kiirettä, voimme yhä ehtiä saamaan aurinkokiven takaisin Liehulaakson ennen auringonlaskua. Et voi jäädä sinne ikuisiksi ajoiksi, Nukkapörrö. Kylläpäs voi. Ainakin siihen asti, kun kiviroskut lähtevät. Mutta he eivät halua lähteä. Olen yhä sitä mieltä, että se on ansa. Kiviroskut vihaavat Nukkapörröjä. Miksi sinä teit noin? No teemme aina noin. Sitten ne jähtävät meitä ja me petkimme pakoon ja meidän täytyy löytää uusi koti. Tuliko koskaan mieliinne, että kivirouskut haluavat olla ystäviämme? Oletko tosissasi? Eivät tee muuta kuin korkkuvat, vaivaat maasta ja jahtavat meitä. Ei ole helppoa ilmaista itseään, kun ei osaa puhua. Yritä kuvitella, millaista olisi, jos kivirouskut olisivat ystäviämme. Mielikuvitukseni ei riitä siihen. Yritä, Nukkapörrö. Ystäviä oi sitten miltä tuntuiskaan, jos apua hän pyytäis, sen antaisit sä vaan. Jos kavereita oisit, ei riitä oliskaan, ja kumppaneina rinnakkain te marssisitte vaan. Leikkisitte aina yhdessä vaan, pelkäisitte yhdessä nyrkkylauantaina. Jos jotain ihan uutta tapahtuisi, se pelottavaa sulle ei oisi. Iloinen mä oisin, jos kättä nyt lyötte, maailma parempi nyt oisi. Niin iloinen mä oisin, jos kättä nyt lyötte, maailma parempi nyt ois. Maailma parempi nyt ois. Jos ystäviä olis sitten vaan. Mitä mieltä olet, Nukkapörrö? No, ei se vaikuta hyvältä idealta. Mutta minun pitää neuvotella ensin toisten nukkapöröjen kanssa. Tule, Meiju. Meidän täytyy saada aurinkokivi takaisin Liehulaaksoon. Miten pääset sinne, Ruusutomu? Se on liian kuuma käsiteltäväksi. Meidän täytyy vain viilentää se. Me voimme ravitella tiivillämme. Juuri niin, tehdään se. Fantastista! Mahdankohan minäkin pystyä tuohon? Se on kylmä nyt. Pystymme liikuttamaan sitä. Minulla on aurinkokivi. Kumpi tie vie Liehulaaksoon? Ei halua meidän seuraavan Liehulaaksoon! Äkkiä! Älä ole niin kiihtyä, minkälainen. Kiihtynyt? Kuka tässä on kiihtynyt? Sehän on vain aurinkokivi. Meillä ei ole enää ollut sellaista. Minä tiedän, mutta kun kerran pääsen maistamaan hyvää elämää, on hyvin vaikea enää olla ilman sitä. Siispä minulla on idea, Puikko. Mikä se on, armon kimalainen? Mennään Liehulaaksoon ja annetaan se takaisin. Liehulaakso häipyy pois! Älkää luovuttako, liehuponit. On ihan aikaa saada tämä aurinkokivi paikoilleen. Älkää unohtako naisia. Mitä heistä? Unohdin kertoa teille. Maidot ovat vallanneet Liehulaakson. Oi ei! Täällä on nukkapörröllä ja haen muut nukkapörröt. Ehkä he pystyvät auttamaan. Hyppä kyytiin, Nukkapörrö! Vien sinut yhdessä hujauksessa! Tavataan Liehulaaksossa. Ei tuota tietä, vaan tätä. Nyt alkaa kilpajuoksu auringon kanssa, liehuponit. Pitäkää kiirettä.
Voinko nyt lopettaa Lydia? Ole kiltti. Ei, vielä yksi kierros, koska päästit pikkuhurin miltei karkuun. Joo, sisko kulta. He pääsivät miltei pakoon. Hän kuuli minut. Hän ei aikonut olla tottelematta sinua. Se oli meidän syymme. Joo, kun me vain yritimme opettaa hänelle joitakin taikatemppuja. Minä opetan taikatemput omalle perheelleni, sopiiko? Jokainen luulee olevansa taikuri. Leuhponi palavat. Mitä? Sanon, leuhponit palavat. Kuunnelkaa. Liehuponeja ne ovat. On yhä aikaa pelastaa Liehulaakso. Kiitos! Ei ole aikaa pelastaa yhtään mitään. On miten auringonlaskun aika. Meidän täytyy pysäyttää heidät, Lydia. Mitä jos heillä on aurinkokivi? Aki! Vartioit sisäänkäyntiä. Älä päästä ketään sisään. Ei ketään! Ei Akia. He eivät ikinä pääse hänen ohitseen. Mutta Lydia, etkö muista mitä viimeksi kävi? Tietenkin muistan. Eikä Akia enää kutiteta. Tule tänne, Aki! Minulla on jotain sinulle. Jos tämä pikkuakivi, niin meillä ei ole mitään pelättävää meidän ja Liehuponien taholta. Me onnistumme kyllä. Shioraki, hän tukkii tien. Et kai taas sinä. Voimme löytää hänen ylitseen, Meiju, mutta ne pysty kantamaan aurinkokiveä. Se on liian painava. Emme ikinä ehdi ajoissa. Olkaa huoleti. Minä osaan käsitellä Akiaa. Tiedämme, että hän kutiaa. Teidän pitää vain kutittaa häntä ja hän painuu kurttuun kuin harmonikka. Tutti, tutti, tutti. Jospa me kaikki kutitaan yhtä aikaa. En ymmärrä. Se toimi viime kerralla. En yrtti maailmassa pääsi hänen ohitseen. Ja on miltei auringonlaskun aika. Mitä me oikein teemme? Tässä me tullaan, lystejä ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdessään. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huuleen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien maa. Rakas Laaksomme on koko mennyttä, Meiju. Emme pysty pelastamaan sitä nyt. Aika on vielä jäljellä, Ruusutomu. Meidän täytyy vain päästä Akin ohi. Siinäkö kaikki? Jos olisin alussa tehnyt jotakin noitien suhteen, tätä ei olisi koskaan tapahtunut. Keksimme kyllä keinon saada aurinkokivi paikoilleen. Saattepa nähdä. Siinä se, kivirouskut. Mitä kivirouskuista? Heidän avullaan teemme tunnelin Akin alle ja sillä lailla pääsimme Laaksoon. Mitä sanotte, kivirouskut? Pystyttekö siihen? Tulkaa, meidän on mentävä paikkaan, josta Aki ei näy.
Muistakaa liehuponit, mekin voimme auttaa. En enää kuule yhdenkään liehuponin ääntä. Johtuu siitä, että Aki hoitaa hommansa. Kukaan ei pääse tähän laaksoon nyt. Laskeva aurinko ja liehulaakson loppuu. Pian se on olevan meidän. Saat kuulla jotain, mitä voimme tehdä estääksemme tämän tapahtuman. Olemme yrittäneet kaikkea. Eikä minulla enää ole yllätyksiä. Sepä vasta yllätys. Kuinka Meiju olisi täällä? Hän tietäisi mitä tehdä. Jos meillä olisi enemmän apua, pystyisimme siihen. Meiju! Me olemme täällä! Hei, Meiju! Hei, pikkuhellis! Onko vielä aikaa? Tähän, mutta tarvitsemme kaikkien apua. Me voidaan auttaa. Hyviä päiviä, oikein hyviä, tosi hyviä. Niin mekin. Tosi hyvä. Ei saa olla. Entä kivirouskut? Sanon heille, että he haluavat ystävystyä, mutta ehkä siihen menee vähän aikaa. Ei, juuri nyt meidän kaikkien on ponnisteltava yhdessä. Yhdessä? Kivirouskujen kanssa. Kyllä, kivirouskujen kanssa. Se on ainoa mahdollisuutemme. Alkakaa kaivaa. Me onnistuimme! Katsokaa! Liehuponit! Ei, liehulaakso oli miltei minun! Oli niin lähellä! Tule! Ei, ette voi nähdä tätä! Liehulaakso oli minun! Meiju! Tänne! Homma ne pois! Onnistukaa liehuponit! Joku, onko kiva nähdä teitä? Sama Täpinä. Tulkaa, viedään tämä aurinkokivi takaisin sinne, mihin se kuuluu. Vetäkää! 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 Hyvää työtä, liehuponit! Miltei onnistuitte? Vielä vähän! Äkkiä nyt! On miltei auringonlasku! Mitä tuo on? Se on kimalainen Parvinen. Oi ei! Ei voi olla totta! Mitä nyt? Mitä te teette? Jätä liehuponit rauhaan. Pois tieltä, Pisto. Minä haluan tuon aurinkokiven. Jätä liehuponit rauhaan. Aurinkokivi on heidän. Mutta minä haluan sen myös. Se kasvattaa kukkia, joissa on herkullista nektaria. Sinä olet lihava, ahne ja itsekäs kimalainen. Ajattelet vain itseäsi. Minä en ole lihava. Jos lupaat jättää meille rauhaan, kimalainen, voit tulla tänne milloin tahansa kukkien takia. No, hyvin kiltisti ajateltu, Ruusuntamu. En tiedä, mitä sanoisin. Sano, että olet kiltti, niin saatan ehkä palata kanssasi Himalajaan. Minä olen kiltti. Oi kiitos, Ruusuntamu. Oi, mikä ihana päivä. Tule, mennään kotiin. Näkemiin, Pisto, ja kiitos avustasi. Heipä hei te kaikki, näkemiin, aamuloisto, tule käymään luonani. Tulen kyllä. Näkemiin! Hei sitten! Nähdään! Aurinkokivi alkaa toimia. Vain muutama minuutti ennen auringonlaskua ja aurinkokivi on entisellään. Taisit olla oikea pahunajainen. Tässä maailmassa on muutama paha asia, joita pitää varoa. Mutta sinäkin olit oikeassa aamuloista. Jopa pahakin voi muuttua hyväksi.
Katso vaikka kimalaista. Hei, katsokaa kaikki muuttuu hyväksi! Katsokaa! Voi ei, aurinko on poissa. Ellei aurinkokivi saa vielä vähän auringonvaloa, se haittuu ikiajoiksi. Ihan kamalaa. En mä nähnyt tuota pilveä aikaisemmin. Se vain ilmaantui taianomaisesti. Mistä se häipyy pois? Ne noidat tuntisivat tuon käkätyksen missä vaan. Joo, me tästä ja tulimme vaatimaan Laakson itsellemme. Ei aurinko, ei aurinkokiveä. Ei aurinkokiveä, ei kaunista Laaksoa. Parissa sekunnissa Laakso muuttuu pimeäksi, synkäksi ja pelottavasti ikuisiksi ajoiksi. Niinhän sinä luulet, Lydia. Taivaalle, liehuponi. Puhallamme tuon pilven niin kauas, etteivät te ikinä löydä sitä. Toivon teille onnea. Joo, onnea matkaan! Tarvitsette sitä! Vaihtakaa toinen liehunta-suuntaan. Te onnistutte! Menkää, liehuponi, menkää! Menkää! Liehuponi, menkää! Ei jotain Lydia, se liikkuu. Levden Onyx Korolit Lechner! Noidat muistavat! Luoja paljauponit, pistäkää paras tänne! Tapatkaa nyt nuo noidat! Jotta niitä juosta! Luulin, että Liehulaakso oli meidän mamma. Joo, mokomakin taikuri olet, äiti. Älkää kutsuko minua äidiksi! Mami, äiti. Äiti, äiskää. Aurinko kukkien, aurinko taivaalla on. Kuka herää elon? Aurinko toivon tuo, aurinko naurun tuo. Auringon paistaessa on riemu päällä maan. Olkoon kesä taikka talvi, se meitä niin lämmittää. Aurinko toivon tuo, aurinko naurun myöskin tuo. Kaiken auringosta saat, sä saat, kaiken saat. Auringosta